Good morning, everybody. It's Sunday morning in the Christmas. Sunday morning in the Christmas day. Tai Christmas month. Eli Sunday. In the Sunday is the day. Outside in the dark. Dark in the outside. Looking in the... In the black, no sunshine, no rain, no, in the black, in the outside. Yeah. Coffee time in the Sunday, in the morning. 5 and 5. Mut joo, hyvää huomenta kaikille ja tällaista täällä. Täällä on siivottu, kattokaa miten täällä on siivottu. Siivottu on, ja pälää, missä joulukuusi? Missä kuusi on? Nyt on kuusi jo pois. Se lähti jo. Kuusi jo lähti eilen menemään kaappiin odottaan seuraavaa joulua. Joulukuusi meni odottaan seuraavaa joulua 2. Kaappiin odottaan joulua seuraavan kerran. Joo, ja ainoa mikä tässä joulu on, niin roskaa tulee aivan pilvin pimein. Ihan täyttä roskaa. Kattokaa nyt, mitä... Kattokaa nyt tota roskamäärää. Tätä pahvilaatikkoa roskamäärää. Ihan huikee toi pahvinen roskamäärä. Se on noin kauheesti. Ihan hirveesti on roskaa tossa. Tota pahviroskaa. Että parvekkeelle kai pääse. Kun se on ihan melkein ikkuna, melkein vartaloon asti. Toi on melkein meikäläisen koho. Ei meikäläistä napaan asti on toi pahvin määrä tässä. Se on ihan saatanasti sitä pahvia tossa. Ihan huikeesti tulee roskaa. Mut joo. Sellaista. Nyt on siivottu. Nyt on aika lailla sillain siivottu, että pääsee vähän ohjelmia sitten katsastamaan sitten tossa. Ja... Sellaista. Semmosta sitten. Sitten oikein kunnolla sitten, että sellaista. Mut joo, mitäs teillä muilla menee? Joko olette kuuset jo pistäneet pois? No ette oo taineet vielä kuusia pistää pois, kun vasta loppiaisena kuuset lähtee pois. Niin se lähtee virallisesti. Tammikuun 6. lähtee kuuset pois. Ja joulua vietetään muka sinne asti. No ei tosiaan vietetä. Kun ei silloin, ei ole mitään sitä, että avataan luukkuja ja odotetaan sitä tiettyä päivää. Ei enää odoteta sitä päivää. Juonkohan mä kahvia ihan justiin, mutta näin. Se on hienoa, kun ensimmäinen päivä alkaa ja luukkuja availlaan ja odotetaan sitä jotain. Mut sit kun se päivä tulee, ja sä pääset aukoon niitä lahjoja, tai kun tulee se päivä, se 24. päivä, ja sit sä illalla avaat niitä lahjoja, ja mitä nyt, et availe tai et availe, mutta sit kun se päivä tulee, se jouluaatto tulee, niin sen jälkeinen päivät, niin ei ne ole enää samanlaista. Ei se ole semmoinen joulun tunne, että joulua olisi ja semmoista joulua ja sellaista fiilistä, että availlaan luukkuja ja odotetaan jotain. Ei siinä enää ole sitä fiilistä, että sä odotat jotain. Silloin ei enää odoteta mitään, vaan sitä uutta vuotta odotetaan enää seuraavan kerran. Sitä uuden vuoden pauketta ja rätinää ja sitä juhlintaa, että vaihtuu vuosi, niin sitä odotetaan sitten seuraavaksi. Näin. Vaikka kuinka olisi, niin ei se ole enää semmoinen sama. Ei tule semmoista samanlaista fiilistä, että sä heräät. Ja on joulua ja sitten on sitä joulufiilistä ja tommoista. Niin siinä ei ole sitä samanlaista fiilistä enää silloin joulun heti sen jouluaaton jälkeen, silloin kun avataan lahjat, niin ei sen jälkeen enää tule sitä samanlaista tunnetta. Silloin leikitään näillä joululahjoilla ja on semmoinen, vaan semmoinen oleskelupäivä on vain silloin. Silloin vaan oleskellaan ja syödään jouluruokia ja vaan ollaan silloin, niin kuin näillä 2 päivänä. Ja nyt oli Iltalehtikin oli niin kuin uutisoinut, että työläisillä ei ole vapaata, joulun vapaita. Sitten oli Iltalehtikin,
Iltalehtikin oli sitä, joku tyyppi oli sitä juttua kommentoinut ja se menee niin kuin... Se menee ensi vuonna samanlailla, kun Suomessa työläisillä on 10 ilmaista vapaata, mitä kuuluu on, mutta niitä ei ole ensi vuonnakaan oikein yhtään mitään. Kun noi joulut ja uudet vuodet sattuu viikon lopulle, tarkoittaa sitä, että... Otan sitä kahvia ihan just. Mutta tämä tarkoittaa sitä, että kun nämä joulut sattuu olemaan nyt perjantai, sit on nämä päivät tässä. Kun nämä on viikonloppupäiviä, nämä on muutenkin vapaita nämä, niin nämä, jos nämä päivät olisi tässä, niin työläiset saisi 2 vapaata tosta, sitten heti 1, 2, 3, 4 päiväinen, sit olisi 4 päiväinen työviikko, ne sais 2 vapaata tosta, sit olisi keskiviikko, torstai, perjantai, 1, se olisi 3 päiväinen työ sitten niillä, ne olisi 3 päivää viikossa, ne olisi kolme, näin. Mut kun se sattuu olemaan viikonloppuna, niin silloin ei tule vapaita, kun tossa alkaa normaalit työt. Normaalit työt alkaa maanantaina taas. Ja taas ollaan perjantainakin ollaan töissä, kun on uusi vuosi. Ja sitten taas ne uuden vuoden päivät on tonne viikon loppuun. Ei siinä ole uuden vuoden vapaitakaan yhtään. Mutta jos ne sattuisi olemaan viikolle, ihan normaalilla arkiviikolle, niin silloin olisi vapaata. Ihan aikuisesti oikeasti vapaata. Silloin olisi ihan vapaata. Virallinen vapaapäivä. Mutta kun ne sattuu olemaan viikon lopulle, niin sieltä ei saa vapaata, jos ei töistä ole otettu. Jos töistä ei ole pyydetty vapaita, niin silloin se maanantai on ihan työpäivä. Että ei ole vapaita. Siitä oli jo Iltalehti uutisoinut siitä asiasta, että se on nyt sääli, että työläisille ei ole niitä luotu vapaita. Onko sitä 7 kymmenestä niin kuin virallisesta vapaapäivästä on vain 7 käytössä ensi vuonna työläisillä, jotka töissä on. Niillä on ne vapaat käytössä. Kun ne tulee ne pääsiäispäivät, ne tietyt vapaat tulevat aina olemaan viikolla, niin sen takia se on automaattisesti viralliset vapaat, ne jotka on viikolle, ne ei koskaan ole viikonlopulla. Ne ei ole viikonlopulla, kun se viikonloppu on yleensä vapaat. Työstä viikonloppu on vapaa, kun sunnuntaina pitää muistaa pyhittää se lepopäivä. Sunnuntaina pitää muistaa Raamatun mukaan pyhittää se lepopäivä, niin kuin nytkin. Pyhitä lepopäivä, eikä silloin tehdä töitä. Silloin ei tehdä yhteiskunnalle töitä. Niin kun ihmiset tekee töitä yhteiskunnalle. Näin, ja se on ihan hyvä pohtia, mikä on elämän tarkoitus, niin sitä on hyvä pohtia. Ja sitten kun ihminen poistuu tästä maailmasta, niin se ei saa työn hedelmiä, eikä mitään muutakaan mukaansa, mitä se on elämässään aikana tehnyt, niin se ei saa niitä mukaan minnekään tonne, sinne minne se nyt menee, minne ihminen sitten meneekään, niin niitä mukaan ei saa. Niin pitää osata elää tämä elämä sillain, että ei ressaamista, mutta ei siitä nyt sen enempää. Nyt on sunnuntai ja oikein kiitoksia tästä. Tämä oli huikea veto tämä. Mä kiitän tästä kovasti lahjoittelutta ja muitakin lahjoituksia kiitän kovasti. Ja tämä oli hauska veto tämä. No kun mä pääsen näyttämään teille tänne. Chan-chan-chan-chan. Se on nyt siinä tämä. Lempälä Finland. Lempälä Finland. Se on siinä se Lempälä Finland. Se on siinä kartta. Hieno se on. Se on komea. On se kyllä komea se.
Lempäällä Finland. Näin. Ei, ei mistään musta saa näin komeeta, ei edes Helsingistäkään voi tehdä tällaista komeeta, kun se on sellainen iso se Helsingfors. Ei sitä pysty tekemään edes tommosta. No voi ehkä Kalliossa tai jossain, eletään jossain, eletään Kalliossa, niin kuin vähän kuin Lapinlahden linnut laulaa. Elän Kalliossa, jossa naapureina rosvot kyttää. Näin. Näin. Mut joo, sellaista. Oikein mukavaa. Mukavaa sunnuntaita kaikille. Viettäkää rauhaisa sunnuntai ja muistakaa sunnuntaina levätä ja kerätä voimia maanantain viikolle, kun maanantaina alkaa normaali viikko. Sitten alkaa normaali. Maanantaina alkaa normalisoituun. Maanantaina kaupatkin on auki. Ja maanantaina alkaa mun mielestä rakettimyyntikin. Mun mielestä maanantaina alkaa rakettimyyntikin. Mutta koittakaa maanantaina, kun nyt sunnuntaina levätä ja kerätä voimia viikolle, kun silloin alkaa ihan normaalisti maanantai. Sitten on maanantai. Se on. Maanantai alkaa ihan normalisoitumaan. Ei ole enää mitään joulua, kun se on maanantai. Ja silloin se on maanantai, kun se alkaa. Ja ei tule mitään joulua, kun se on ihan normaali viikko alkaa sitten. Ja kun joku kyseli, että pistä paita päälle videolla, niin mä laitan sen nyt. Tämän. Testaan tätä huikeeta paitaa päälle. Tätä. Tästä mä saan hyvän idean. Mä sain hyvän idean tästä. Yes. Luikautuksella. Joo. Joo, semmonen paita. Kiitoksia siitä. Kiitoksia paidasta ja tästä sai hyvän idean sitten ja sellaista. Mut kiitoksia nyt kuitenkin ja ei muuta kuin muistakaa nyt sitten levätä ja akku, ihminen tarvitsee ladata akkuja. Näin, ihmiselläkin on se tietynlainen akku, mikä kuluu ja sitä pitää ladata välillä. Mutta nyt ladataan akkuja ja mietitään ja rauhoitutaan ja ollaan rauhallisesti ja sellaista. Mut joo, ei muuta kuin tsemppiä sunnuntaille. Oikein mukavaa sunnuntaita kaikille. Näin se vaan menee. Hyvät kahvit tuli, oikein loistavat kultakatriin, ei kun mitä se oli, jotkut ne kahvit tuli, loistavat kahvit, mutta näin, näillä mennään, ei muuta kuin oikein mukavaa, ja kiitos hienosta paidasta näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Jee. Näin se joulu meni joo, näihin kuvien tunnelmiin. Jos sä näkee.